Tervetuloa tähän läsnäolon hetkeen. Tällä kertaa puhumme siitä, mitä on irtipäästämisen asenne. Meillä ihmisillä on taipumus takertua kokemuksiimme ja pyöritellä niitä mielessämme. Palaamme helposti menneisyyden tapahtumiin uudestaan ja uudestaan, tai rakennamme tulevaisuuteen liittyviä skenaarioita toistuvasti. Varsinkin epämiellyttävät kokemukset ja erilaiset pelot saattavat pyöriä mielessämme loputtoman kauan. Kun harjoitamme tietoista läsnäoloa, harjoittelemme läsnäoloa ajatuksillemme, tunteillemme ja tuntemuksillemme ja sitä, kuinka hetkittäin päästään niistä irti. Kyse ei kuitenkaan ole siitä, että millään lailla pyrkisimme eroon kokemuksestamme. Pikemminkin kyse on siitä, että huomaamme, mitä mielessämme tapahtuu, annamme kokemuksemme olla juuri sellaisena kuin se on, ja tietoisesti siirrämme huomiomme tähän hetkeen. Päästää irti tarkoittaakin oikeastaan antaa olla. Harjoituksessa pyrimme parhaamme mukaan huomaamaan, mitä kullakin hetkellä mielessämme liikkuu ja mihin ajattelu on meidät vienyt. Ja sitten aina suuntaamaan huomio tähän hetkeen, tähän kehoon ja tähän aistikokemukseen. Kun uusia ajatuksia nousee ja huomio siirtyy tästä hetkestä menneisyyteen tai tulevaan, voimme aina tämän huomatessamme panna merkille, mitä mielessä liikkuu ja palauttaa huomion tähän hetkeen ja vaikkapa taas siihen, miltä hengitys tuntuu kehossa. Voi siis ajatella myös niin, että mitä enemmän huomio harhailee, sitä enemmän saamme harjoitusta sen palauttamisesta läsnäoloon. Emme tavoittele ajatuksista tyhjää, levollista tilaa, vaan ajatusten huomaamista, niistä irti päästämistä ja huomion palauttamista tähän hetkeen, aina uudestaan ja uudestaan. Se riittää. Kun olomme on jollakin tavalla surkea, masentunut, surullinen, yksinäinen, epävarma, vihainen, vietämme helposti paljon aikaa analysoiden omia ajatuksiamme ja tunteitamme. Usein ponnistelemme löytääksemme selityksiä tai syyllisiä sille, miksi asiat ovat niin kuin ovat. Asioiden jatkuva pyörittely mielessä voi johtaa tunteiden voimistumiseen, pitkittyneeseen murehtimiseen ja toivottomuuteen. Ajatuksissa ja tunteissa vellomisen sijaan meillä on mahdollisuus pysähtyä olemaan läsnä tässä hetkessä. Kun huolien keskellä huomaamme vaikkapa oman hengityksemme ja keskitymme siihen liittyviin tuntemuksiin tietoisesti ja intensiivisesti, tulemme katkaisseeksi ajatusten virran. Tai kun siirrämme huomiomme raskaaseen tunteeseen liittyvästä ajattelusta siihen, miltä tunne tuntuu kehossamme? Luomme itsellemme hetkeksi rauhallisen tilan, jossa voimme tarkastella kokemustamme kiinnostuksella. Kun toistamme tätä hetki hetkeltä, tulemme samalla hetki hetkeltä päästäneeksi irti tarpeesta analysoida, murehtia tai muuttaa olotilaamme. Läsnäoloharjoittelun kautta opettelemme huomaamaan mielemme liikkeitä ja kiinnostumaan omasta kokemuksestamme uudella tavalla. Emme enää ole vain tunteiden ja ajatusten vietävänä, vaan otammekin puolueettoman tarkkailijan roolin. Saatamme myös alkaa entistä selkeämmin huomata, että ajatukset eivät aina ole tosiasioita, vaan mielellä on taipumus paisuttaa ikäviä kokemuksia ja tuottaa erilaisia pelkoja ja huolia. Ajatukset ovatkin vain tekemäämme tulkintaa siitä,
mitä havainnoimme. Ja kokemuksemme selkeytyy ja ehkä keveneekin, kun opimme päästämään niistä irti. Tiedostava, hyväksyvä läsnäolo tässä hetkessä voi rauhoittaa ja auttaa tasapainottamaan oloa. Seuraavassa harjoituksessa kokeilemme ajatusten tarkkailua. Ajatusten tarkkailun harjoitus. Asetu asentoon, joka on mukava, mutta kuitenkin sopivan ryhdikäs ja auttaa sinua olemaan tarkkaavainen. Voit istua, seisoa tai halutessasi olla pitkällään. Anna huomiosi kohdistua tähän hetkeen ja omaan kokemukseesi sellaisena kuin se juuri nyt on. Huomaa, miltä kehossasi tuntuu juuri nyt. Voit tulla tietoiseksi kehon asennosta ja sen erilaisista tuntemuksista. Onko keho rento vai jännittynyt? Mitä kehosi koskettaa? Ehkä voit tuntea istuimen tai alustan allasi, vaatteiden kosketuksen ihollasi, ehkä ilman kosketuksen kasvoillasi ja käsissäsi. Huomaa, kuinka kehosi hengittää tasaiseen tahtiin. Tunne hengityksen keinuva liike. Päästä sitten irti kehon tuntemuksista ja avaudu huomaamaan, millaisia ajatuksia mielessäsi liikkuu. Ole vain tässä ja tarkkaile mielesi sisältöä ja sitä, millaisia ajatuksia siellä on. Ehkä ajatukset ovat kevyitä ja ne on helppo huomata. Niistä on helppo päästää irti. Tai ehkä tuntuu, että ajatuksia on paljon ja niitä on vaikea havainnoida. Ne vievät huomion mennessään väkisin ja niistä on hankala päästää irti. Ehkä ne palaavat uudestaan ja uudestaan. Ole läsnä omalle kokemuksellesi sellaisena kuin se on. Mitään ei tarvitse muuttaa, mihinkään ei tarvitse pyrkiä. Voit kuvitella, että seisot matalassa virtaavassa joessa ja vesi lipuu ohitsesi samaan tapaan kuin ajatukset liikkuvat tietoisuudessa ilmaantuen ja kadoten jatkuvasti. Välillä vesi virtaa hiljakseen. Sinun on helppo seisoa tasapainossa ja tarkkailla sen liikettä. Välillä joen vesi taas virtaa niin voimakkaasti, että se tempaa sinut mukaansa. Se kuljettaa sinua hetken aikaa samaan tapaan kuin ajatus, joka saa sinut pohtimaan, muistelemaan
tai suunnittelemaan pidemmäksi aikaa. Tai ajatusten ketju, joka saattaa herättää sinussa voimakkaan tunteen. Kuvittelen nyt, että otat muutaman askeleen ja siirryt joen rannalle. Edelleen ajatusten virta on tässä, niin kuin se aina on. Mutta nyt sinun on ehkä helpompi seurata virtaavaa liikettä. Seisot vain tässä, tukevasti maan kamaralla ja tarkkailet, kuinka ajatukset ilmestyvät. Ovat hetken aikaa tässä ja katoavat samaan tapaan kuin vesi virtaa joessa. Sinun ei tarvitse olla tämän virran vietävänä. Sinä voit vain olla tässä ja kiinnostuksella seurata ajatusten virtaa oman parhaasi mukaan. Aina kun huomaat, että huomiosi on lähtenyt seuraamaan jotakin ajatusta ja ajatusten ketjua, voit panna merkille, mitä mielessäsi liikkuu. Ja sitten palata tähän hetkeen. Voit harjoittaa irti päästämistä ja antaa aina ajatuksen olla sellaisena kuin se on. Voit avautua aisteillesi, tuntea kehoosi, hengityksesi, ehkä jalkasi maassa. Voit seisoa tässä rannalla tukevasti. Mikä ajatus oikein on? Mistä ajatus tulee? Mitä sille tapahtuu, kun olet tiedostavasti läsnä? Sinä olet tässä seuraamassa oman mielesi sisältöjä ilman tietoista pyrkimystä muuttaa mitään. Olet vain läsnä omalle sisäiselle kokemuksellesi, olipa se millainen vain. Ja muista, että voit aina palata seuraamaan hengitystäsi ja tuntemaan kehosi, jos virta tuntuu tempaavan sinut mukaansa. Hengitys voi olla ankkuri, joka tuo sinut tähän hetkeen. Kun pysähdyt näin seuraamaan mieltäsi, saattaa tuntua siltä kuin mielelläsi olisi oma mielensä. Analysointi, suunnittelu, vertailu, harmittelu ja unelmointi tapahtuu ilman, että tietoisesti päätät asiasta. Ajoittain huomaat olevasi syvällä ajatusten maailmassa ja vasta jälkeenpäin tulet tietoiseksi siitä, mitä tapahtui. Voit ehkä kiinnittää huomiota siihen, mikä noissa ajatuksissa oli niin vangitsevaa. Tunne nyt kehosi tässä, hengittämässä. Voit päästää irti ajatusten tarkkailusta ja tuoda huomion siihen, mitä voit aisteellasi havaita tässä ja nyt. Huomaa, miltä istuin tai alusta kehosi alla tuntuu. Tunne, kuinka jalat ehkä koskettavat lattiaa. Jos silmäsi olivat kiinni,
Voit antaa niiden avautua ja voit antaa kehosi liikkua. Kiitos tästä harjoituksesta.